Heippa hei! Helmikuun ensimmäistä kokonaista viikkoa tämmöisellä Popcorn 2017 vuonna ostetulla kitillä. Tää on joku tämmönen melko talvinen kitti ja ilmeisesti full kitti. Mä en oo tilannut tän kitin jälkeen mitään häneltä. Mutta mulla on lisäksi Paperi Flamingon kirkasta sydän rösseliteippiä, jota mä aion laittaa tonne alavasien päälle. Ja noi alavasit oli tommoset melko simppelit. Siinä oli jotain tommosta puuvilla kasvia, niin mä ajattelin, että se ei hirveästi haittaa, vaikka vähän toi foili sitten sitä kuvio peittääkin. Ja jostain kumman syystä tää Popcorn alavasi on 2,9 senttimetriä, kun yleensä noin 3 senttimetriä, niin tosta jäi sitten semmonen milliverran teippiä roikkumaan yli, mutta mä en jaksanut sitä ruveta höyläilemään sen kummin. Mä ajattelin, että ihan sama, että se ei mun maailmaa kaada, ja mun kokemuksen mukaan tää teippi jää melko napakasti kiinni tarraan, mä en uskalla sitä irrotella, eli tää on semmonen kerrasta oikein, pitää onnistua sen kanssa, mutta niin, tässä nyt näkyy, että miltä se näyttää, kun sen laittaa tollain kasaan siihen. Mut joo, tänne sivusuikaleeseen mä laitoin Baby It's Cold Outside tommosen fullboxin, ja mä otin kaikki noi pilkut tosta, koska ne olisi näkynyt läpi tosta tarrasta, koska se on niin, anteeksi, täysin valkoinen. Ja jostain syystä nämä liput ei ihan täysin ollut ton eeseen lippujen kokoisia. Sieltä aavistus näkyy sitä vaaleanpunaista lippua alla, mutta mä en jaksanut vetää vaidautilla sitä, koska mä olin kerennyt jo liimata sen tarran melkein kokonaan. Nää lähti jotenkuten iisisti irti, mutta niin, jämähti kuitenkin. Sivusuikaleeseen meni tietenkin ruokalista ja sitten meni trackeri. En muista mitä trackkäsin. Ja sitten sinne meni ehkä Happy Mail-lista. En ole ihan sata varma. Ja sitten tuossa kitissä tuli noita tommosia stäkähtäviä vasisuikaleita, niin meni sitten sellaisia laitoin tonne sulkeakseni tuon sivusuikaleen, että se näyttäisi tasapainoiselta. Tällä kertaa mä kirjoitin tuon sivusuikaleen valmiiksi tässä alussa. Yleensä mä teen sen vasta lopussa. Ja näköjään se oli Happy Mail-lista. Ja mä sain yllättävän paljon Happy Mailia. Ton jälkeen mä olen saanut 2 Happy Mailia. Tälleen kuukausi myöhemmin. Tää No Spend on kyllä, se on postilaatikon kannalta todella todella surullinen, mutta matkabudjetin kannalta se on tosi tosi hyvä. Päivien peittotarot mä laitoin paikoilleen, ja muistaakseni mä kirjoitin noin numerot. En. Käytin foilitarroja. Olin ihan varma, että kirjoitin itsenne. Käytin Stella Bone foilattuja läpinäkyviä tarrapylpyröitä sinne, ja sitten tosta kitistä käytin noita, no ei oo glitterisuikaleita, ne on semmosia, vähän niinku semmosia, mitä lie, lasihelmiä tai jotain, mitkä on tommosessa kasassa enemmänkin. Mut maanantaina kitistä tommonen kahvikuppi. Ui, anteeksi, joo väsittää. Kitistä tommonen kahvikuppi, me syötiin aamupalaa pikkuneeni kanssa, kun pojat oli lähtenyt kouluun. Ja sitten sinne meni tommonen Lucinda Shelter Designin sydän ja Stella Bone vasikasa, koska tuona päivänä mä liimailin noita logotarroja ja mitäs muuta mä tein. Mä pakkasin niitä settejä tosiaan niille, jotka oli ostanut pre-salina noi. Anteeks, mä en tiedä, miksi mä rupesin niitä haukottelemaan. Mut joo, pre-salina ostaneille pakkasin niitä teippejä, että mä saan lähetettyä heille ne teipit. Ja se nyt ei ollut semmonen Simply Gildedin tyyppinen pre-sale, että piti odottaa 2-3-4 kuukautta, että sai teipit, vaan se oli semmonen, että hei, te saatte nyt pari viikkoa ennen muita käsiin ne nää teipit. Mut joo, maanantai oli muuten melko lazy day, ja mulla oli siinä sitten päikkäriaikaakin, ja kuvasin jonkun haul, tai se ei ollut haul-video, mutta noita Lucinda Shelterin, anteeks, oi. Uusia tarroja kuvailin siinä. Mennään tiistaille, mulla oli semmoista omaa aikaa,
My Newest Editionin kahvikuppi. Ja sitten katsoin Riverdale. Ja sitten mä löysin jostain TCMCn samplesta tommosen sadepilvityypin. Mun korviin sattu. Siellä oli ihan selkeästi alkava korvatulehdus, mutta se meni särkylääkkeellä onneksi ohi, ettei tarvinnut lähteä hakemaan antibiootteja. Mun mielestä toi sopi siihen fiilikseen tosi tosi jees. Ja tuona päivänä mä rupesin sitten suunnittelemaan seuraavan kokoelman noita taustoja mun teippeihin. Ja mä olen melko innoissani niistä. Ne on ihan ältsin suloisia. Mut joo, tiistaina mä kävin pudottamassa sitten kaikki presale-tilaukset postiin, että asiakkaat saisin ja sitten mahdollisesti jo tämän viikon aikana, mitä tässä nyt planeroin. Ja sitten oli ihan peruspyykkiä ja kuvailua ja mitä liä sinne tiistain loppuun. Keskiviikkona mä katoin Jane the Virginia ja Herbin kahvia. Toi kahvityttö on Strawberry Lime Designilta. Ja sitten mä pikaisesti imuroin ennen kuin mä lähdin hakemaan pikkuneitiä tuolta kerrosta. Mut joo, mä meinasin kirjoittaa tohon Lune, tohon, ei vaan, ei Lune, vaan Lung, G-llä, Lunge, mä meinasin kirjoittaa siihen, joo, mut mä sain sen jotenkuten korjattua. Mä söin semmoista riisivokkia, mikä oli ihan supertulista. Se ei ollut semmoista, että sitä ei pysty syömään, mutta mä olisin ehkä toivonut vähän mierompaa, että se olisi ollut nautinnollisempaa. Mut joo, mä sain tona päivänä semmoset urheilupökät. Mä olin tilannut ne, kun ne sai pelkästään postikulujen hinnalla. Niin ne tuli, ja ne oli melko ihanat. Niissä on taskut. Mä tykkään ihan huikeasti housuista, missä on taskut. Ja sitten keskiviikkona mun mies soitti, että hänen autonsa on jäänyt lumeen. Hän ajaa semmoista tosi isoa autoa. Ja se on jäänyt lumeen kiinni, mutta hän pääsi sieltä kyllä sitten pois ja pääsi illalla kotiin. Mut joo. Mä rupesin torstaita ja loppuviikkoa planoimaan, ja mä unohdin laittaa noita glitterisuikaleita tonne ylös. Piti vähän korjata sitä, mutta aamulla torstaina kahvia ja ruokakauppaa. Ja Lidlissä mä kävin pyörähtää, ja siellä oli semmonen iso briossileipäpaketti. Ja siis mä rakastan sitä, se on oikeasti mun heikkous. Ja sen takia mä en osta sitä, kun ihan mega harvoin, koska mä en pysty lopettamaan sen syömistä, se on vaan niin hyvä. Ja löysin sieltä semmoisen pussin, ja mä olisin, että ei, mun on pakko, että mä en voi jättää sitä. Noi leipätarrat on jostain Anxiety Aids ihan sairaan kauan sitten ostetusta arkista. Oikeasti 2015 tai 2016, en muista, mut joo, ne on tosi vanhoja. Paper Crown Plannerin tommonen chillitytteli tonne loppuun, ja Sinikaran tytsykkä tiskien kanssa tonne torstain loppupuoliskolle, koska mä hoidin tiskejä ja pyykejä, ja sen jälkeen mä sain olla ihan rauhassa, mies vei tosta, anteeksi, olen todella pahalla, niin vei lapsia ulos, niin mä sain sitten katsoa Netflixiä ihan rauhassa. Perjantaina oli semmonen tosi hidas aamu, toi Samantha May Stixiltä toi kahvikuppi, ja sitten kun siitä tokeni siitä aamusta, niin sitten lähdettiin käymään pikkuneidin kanssa Toys R Usissa, kun siellä oli se loppuunmyynti. Mä olisin halunnut käydä siellä jo edellisenä päivänä, mutta mä en sit jaksanut. Olisi ehkä kannattanut, koska siellä olisi ehkä ollut enemmän kamaa. Siellä oli lähinnä oikeasti jotain roskaa. Siis semmoista kamaa, mitä mä en ikinä koskaan nähnyt myynnissä. Mutta olihan se hauska kiertää semmoisessa oikeasti melkein tyhjässä kaupassa, että miltä se näyttää. Mut joo, eipä sieltä oikeasti ihan siis pelkkää roskaa. Mut joo. Siinä sitten perjantain loppuun meni tommonen Oh Hello Michelle -ukkeli, kenellä on kaksi kisua. Mun mies, sitten kun hän tuli töistä kotiin, niin hän vaan sanoi, että kyllä meidän täytyy se pikkunen kisu vaan tähän meidän perheeseen käydä adoptoimassa. Me oltiin siis, mä olin vitsailu eräästä pikkukissasta silloin, kun se kissa syntyi, että hei, toihan sopisi meille. Mies oli vaan, että ha. Sitten meni pari kuukautta, ja mä olin, että hän on melkein luovutusikäinen, että kato nyt. Vieläkin naureskeli, ja sitten siinä vaiheessa, kun luovutusikä tuli täyteen, ja tällä kissalla ei ollut kotia, ja mä sanoin, että hei, kato nyt. Niin siinä vaiheessa mun mies sillä rupesi selkeästi raksuttamaan, ja
se mietti sitä hetken aikaa ja sitten hän tuumasi, että käydään katsomassa sitä. Joo. Sitten sinne meni tommonen Whimsical Cat Studion ihana sydänsilmäinen tyttö. Mä olin saanut ihan järjettömän kauniita kommentteja mun teipeistä. Ja mä täällä sitten kyynelehdin sohvalla niitä lukiossa ja ne oli siis... Mulle tuli niistä niin hyvä mieli. Mut joo. Kiitos ihan joka ikisestä kommentista. Lauantaille meni Paper Crown Plannerilta tommonen pannukakkutorni, koska mies teki pannukakkoja meille ja mä olin ostanut mustikoita sitten, niin ne näytti ihan siis melkein tolta. Foxen kaktusin tommonen kissaleidi pimu tonne, koska me käytiin tosiaan moikkaamassa meidän kissaa ja kerrottiin tälle kasvattajalle, että mikä hänen nimekseen tulee ja että todellakin otetaan ja maksettiin varausmaksu hänestä ja jäätiin odottelemaan, että hän paranee siitä silmätulehduksesta. Ja illalla mä sitten tein ruokaa ja me katsottiin miehen kanssa Rampage. Se oli kattonut isojen poikien kanssa sen leffassa ja joo, onneksi mä en käynyt katsoa sitä leffassa. Sunnuntai meni, siellä oli siivoamista koko päivä, that's it. Tässä kaikki tarrat, mitä jäi jäljelle ja niitä oli melko paljon, mutta joo, kiitos seurasta, nähdään taas, heippa!